Pikku lauantai-ilta, kokkinurkasta, tuli saatana nälkä, pakko tehdä tällaista kevyttä, ravitsevaa ruokaa. Laitetaanpas tosta vähän makua. Reilusti, ai. Hyvää tulee. Ai. Ai. Ja kielen mennessään taas. Ai. Aatana, kuiskittää oikea romit. Sitten täältä porkkana jälkiruoka. Porkkana otetaan. Onko muuta raikasta ja ravitsevaa vissyä, juomaa? Tonne. Ai. Ei muuta kuin syömään. Hyvää yötä kaikille!